Vaikka kuumupilvisyyttä kehittyy varsinkin tänne maan keskiosaan ja lämpötila kohoaa yleisesti 25 asteen eli hellerajan tuntumaan ja varsinkin täällä lännen sisämaassa lämpötila käy myös sen yläpuolella. Rannikoillakin alkaa olla lämpöisempää, vaikka heikkoa merituulta vielä esiintyy esimerkiksi täällä länsirannikon puolella. Pohjoisessa tuo pilvisyys on vaihtelevampaa, mutta melko aurinkoinen ja lämmin sää ulottuu aina tänne Lapin eteläosaan asti. Pohjoisin Lappi on ajoittain epävakaisemman sään vaikutuspiirissä ja huomenna voi pohjoisessa tulla jokunen sadekuuro ja aivan pohjoisimmassa Lapissa lämpötila jää alle 20 asteen. Ja viikonlopun kartat ovat hyvin lämpöisiä. Perjantaina helteet saattavat ulottua jopa tänne Lapin eteläosaan asti ja lauantaina ja sunnuntaina etelässä jatkuu tuo hyvin lämmin sää. Voi olla, että ylimmät lämpötilat käyvät jopa 30 asteen paikkeilla. Pohjoisessa sen sijaan tulee vielä viikonlopun aikana ajoittain noita kuurosateita ja myös ensi viikolla voi Lapissa ajoittain sää olla epävakaisempaa, mutta Etelä-Suomessa tuo nyt alkanut hellesää näyttää jatkuvan pitkälle ensi viikkoon. Nyt mukavaa illanjatkoa. Haluatko vaihtaa maisemaa? 55 edullista vaihtoehtoa Air Baltic.